taas virkamiehet törsännyt. Eikö ne kyrpät ja toripoliisi olisi riittänyt? Brändääminen se on, kun telttaa pystyttäisiin teknologiakylän raunioille. Kyllähän ne sinulle riittää, mutta mitä meistä maailmalla ajatellaan? Joo. Kauppaahan Noulu on aina tehnyt, mutta nyt myyään mulukkua. Mitä? Tolokkua, älyä, maailman parasta osaamista. Sillä se saadaan teltta nousemaan tällä kertaa. Onhan Noulussa tiukkaa tavaraa aika vähän tarjolla. Siiderin valaita vaan näkyy meidän lisäksi katukuvassa. Mutta on se silti kallista. Pitää meidän näyttää hyvältä, että kauppa käy. Se on satsaus tulevaisuuteen. Ja oothan se snäkibrändi. Mitä? Minäkö? Niin. Oma tyyli ja oma tarina. Ja kun kylän kolleilta kysyy, niin ne sanoo, että valkoiset pillukarvat, kalanhaju ja paskat jutut. Paskan tuoksu. Eikö se ole sitä Noulun brändiä? Ei. Oulun ytimessä ovat kateus, vilipillisyys ja lestamafia. Onpa muuten vastuullista väittää olevansa Skandinavian pohjoinen pääkaupunki. Fennoskandiassa sitä ennen kansakoulussa oltiin. Lesta-valtio tänne pitäisi perustaa. Se on kuule henkinen asenne eikä mikään maantiedon oppitunti. Muistatko nää muuten sitä 90-luvun teknologia kyllä? Ja 2 telttaa 2 insinöörin housuissa. Ei sitä kukaan uskonut, mutta sieltä se on tämäkin vekotin peräisin. Hei! Ootko nää kuullut näistä uusista Noulun brändivärreistä? No en ole. Uuden Noulun brändivärikarttaan kuuluu 4 pääväriä. Magneta kertoo älykkyydestä. Oranssi viestii rohkeudesta. Sininen on reilu. Ja vihreä viestii vastuullisuudesta. Mitä jos kokeiltais sulle näitä kaikkia värejä? Sä sit Oulu-brändin kuntoon. Minun? Niinkö? No, panaat kärpät helvettiin! Magneetta. Ai että. No just. Kato. Rohkeuden symbolia tänne poskiluun kaareen, joka yhtyy leukaluun sulokkaaseen linjaan. No niin. Nyt se on sitten sinunkin brändis entistä ehompi. Mutta sammaa paskaa sisällä.